Normaalisti partioitiin tuossa Rovaniemen asuinalueella ja vastaan tuli tämmönen henkilöauto, ihan normaalia nopeutta, ei mitään poikkeavaa käytöstä, mutta päätettiin siinä kääntyä perään, että olisi tarkastettu lähinnä kuljettajan kunto. Jänkälä antaa autolle pysäytyskäskyn. Käännyttiin perään, niin vähän välittömästi nähtiin, että alkoi voimakkaasti kiihdyttämään vauhtia. Elosta lähti 70 polovokarku Rantavitikalla yliopistokadulla kohti yliopistoa. Epäilty saa pidettyä etumatkansa jäisellä tiellä. Siinä sitten mentiin 50 ja 40 rajoitusalueella semmoista 80 vähintä. Tienpinta oli jäinen ja vettä oli satanut yön ja todella liukas tienpinta oli. Ajo-olosuhteet oli kyllä sangen haastavat jo ihan rajoitusten mukaisissakin vauheissa. Likasin. Ehkä noin 1,5 kilometrin matkan seurattiin sitä, ei tavoitettu, sen enempää välimatka pysyy samana. Sitten yhdessä ristyksessä havaittiin, että se oli ajanut tämmöisen pihan liittymään keskelle, että no auton siihen ja havaittiin siinä parikymmenen metrin päässä niin miehen kävelevää. Pysähdy poliisi! Käde pois taskusta! No niin, tuttaan. Hyvin tarvii. Joo. Kaikki hyvin, mitä? Mennäänpä tähän. Miksi sä lähit ajamaan karkuun? Miten? En. No lähitään. En. Onko jotakin ongelmaa? No onhan se pikkuinen ongelma, että me Mitä? Ajat poliisia karkuun ja... Ei, se tulit vasta menen kotiin. Mikä minä kotiin? Niin, aivan. Voinpa istumaan tuohon. Ei mulla ole mitään. Tottaan puolustus. Jänkälä puhalluttaa kuljettajan ja vaaralla tarkistaa miehen tiedot järjestelmästä. Oletko juonut? Mä otin yksi kalja. Yhden kaljan takia karkuun, niin siihen pitkä puhallus. Puhallus, ei imeminen. Jopa kun. Ihan sille, että tulee pillistä läpi asti. Joo. Kiitos. Otin yhden kaljan. Kenen luossa olet menossa? Yksi kaljan. Ainakin tämän puolustuksen perusteella jää alle rangaistuvuuden. Ei ole, että ole rattijuopumuksesta epäiltynä. Ajokortti löytyy, niinkö? Ei mulla ole mitään ongelmaa. Mä tulen just... No nyt meillä on pieni ongelma. Miksi? Koska ajot poliisia karkuun. Hän omasta mielestään ei ajanut poliisia karkuun. Eikä ole tehnyt oikeastaan mitään normaalista poikkeavaa. Ja kyllähän se äärettömän vaarallista on kuitenkin. Jalankulkijoita on, kevyliikenteen väyliä menee ajokaistojen läheisyydessä, niin jos se auto sinne suistuu huomattavalla ylinopeudella, niin kyllähän siinä vakavia henkilövahinkoja on odotettavissa. Joka tapauksessa me tuossa tehdään törkeä liikenneturvallisuuden vaarantaminen ja sitten sulta otetaan kortti pois. Mitä? Kyllä. Et voi olla oikeasti. Kyllä. Et sä voi tehdä. Se on ihan, ei. Se on ihan varma. Ei. Ei. Minä käyn työn joka päivä. Mä käytän autoja. Me seurattiin sulla noin nopeudella noin 80 kilometriä tunnissa. Tuossa yliopiston kohdallakin. Jouduttiin käyttämään vastaantulijoiden kaistaa, eikä siltikään saa tavoitettu sinua oleellisesti. Elikkä siinä on 40 rajoitus, se on tuplaylitys. Me ei voida tehdä muuta kuin ottaa sitä kortti pois. Siinä kun hänelle kerrottiin, että asiasta tehdään rikosilmoitus ja annetaan väliaikainen ajokielto, niin oli hyvin tyrmistynyt tästä ratkaisusta, että miten näin voidaan tehdä. Ei tällä mitään siis kortteja, mitään entisyyttä. Autokunnus. Partio ei ole löytänyt syytä kuljettajan pakoyritykseen. Mies on saattanut ajaa huumeiden vaikutuksen alaisena. Tässä kyllä tikku tehdä. Tästä lähden tälle pakkoon tehdä. Pakkoon tehdä. Onko siihen? Tämä törkynen vaarantaminen. No. Mie pajan tuohon sivuun vaan. Joo. Vaarala tutkii epäilyn auton.
He ovat tehneet miehelle sylkitestin varmistaakseen, onko hän ajanut huumeiden vaikutuksen alaisena. Sylkitestikin on negatiivinen. Kaikki on negatiivinen. Tai no, pikkusen oli, mutta... Niin, 0,2 promille. 0,2 promille. Nyt ei kyllä katsota ihan hyvät rattaat on tässä vehkissä, ettei enää sen puolella, mutta... Tässä niinku tuoltakin on tullut... Joku hätä silloin on. Mikä se on, se hätä? Tuosta se tuli ja... Kuljettaja poistui autostaan läheiselle rivitaloalueelle. Koska mies ei asu lähistöllä, on mahdollista, että hän on ehtinyt piilottaa jotain parkkipaikalle. Se oli siinä tuossa näkyvillä liikkuun käynyt. Pitäisikö se perustaa? Ei se maksaisi mitään, kun sinkin. Kyllä tekisi mieli vähän niin kuin... Joku tässä on joku hämärä juttu. Ylikonstaapeli Jänkälä tilaa paikalle koirapartion. Voitteko tulla tähän, että me ollaan vähän hämärä juttu, niin ei oikein varmuutta, miksi ajoin karkuun. Pääsin kävelemään tuohon piha-alueelle. 0,2 puhaltaa ja kortti ja kaikki on ok. Vähän tuo piha-alue kiinnostaa, heittikö se jotakin tuon. Jos koiralla vähän ulkoillut tuossa koira. Ihmetyttä, että kun ei ollut mitään kirjettä, sillä ei ollut ennen kuin me käännyttiin perään. Se oli ihan selvästi lähti karkuun. Koirapartio ei löydä alueelta mitään poikkeavaa. Syy miehen pakoyritykseen jää selvittämättä. Tuossa on lompakkoja tänne kavaan. Edelleenkin on mysteeri, että mikä tämä peruste tai motiivi oli tälle karkuajamiselle.